Tervetuloa Seinätin pääkäyttäjäkoulutukseen. Tänään tunnin aikana minä opetan teille, miten Seinätissä hallitaan muun muassa tiimiä, materiaalia ja esityksiä. Esittelen mielelläni alkuun itseni. Mun nimi on Emma Ojapuska ja mä vastaan meillä Seinätillä asiakkuuksista. Teistä aika moni todennäköisesti on mun kanssa joskus jutellutkin ja jos ei ole, niin hauska tutustua. Minä tänään aion kertoa teille enemmänkin siitä, että miten Seinätissä hallitaan erilaisia asioita. Eli ihan sitä tiimiä, niitä käyttäjiä, mitkä sulla on siellä sun Seinät-tiimissä, sisältöä, eli miten brändiasetukset laitetaan kuntoon, mitä siinä kannattaa huomioida, miten kuvapankki järjestellään ja miten Smart Slidea käytetään järkevästi. Sen jälkeen katsotaan myöskin sitä, että miten esityksiä hallitaan, eli käytännössä, että miten ne pysyy järjestyksessä siinä dashboardilla. Ja viimeisenä sitten mennään myöskin analytiikkaan, eli käydään läpi sitä, että mitä Seinätistä itsestään saa analytiikkaa, sen jälkeen Google Analyticsia, Leadfeederia ja Tag Manageria. Toivon, että koko webinaarin ajan kyselette kysymyksiä. Mä avaan ton chatin itselleni nyt tuohon viereen, eli pyrin jatkuvasti katsomaan sitä, että jos tulee kysymyksiä. Saa myöskin ottaa ihan mikrofonin päälle ja kysyä ääneen kysymyksen. Tänään ei tulla käymään niinkään läpi sitä, että miten yksittäisiä esityksiä luodaan tai muokataan tai esitetään. Tätä varten meillä on olemassa peruskäyttökoulutus, mistä löytyy tallenne meidän nettisivuilta, kun siihen sen vallataan sieltä. Eli voidaan aloittaa. Ihan ensimmäisenä mennään tiimin hallintaan. Ja Seinätissä tiimin hallinta käytännössä tarkoittaa sitä, että miten sä hallitset käyttäjiä siellä sun Seinät-tiimissä. Seinätissä on erilaisia käyttäjätasoja, eli on olemassa tämmöisiä hallinnollisia tasoja, ne ei liity mitenkään esitysten muokkaamiseen, ja sen lisäksi on tällaisia editointitasoja, eli tarkoittaa sitä, että kuinka paljon se kyseinen käyttäjä pääsee käsiksi siihen sisältöön, mitä siellä Seinätissä on. Mä siirryn tästä suoraan tuonne itse alustalle, jotta se on ehkä helpompi teille myöskin näyttää kädestä pitäen, että miten tämä oikein toimii. Tässä kohtaa sanon sen verran, että jos haluat, niin voit itse ottaa nytte toiselle näytölle tai toiselle välilehdelle sen teidän Seinät-tiimin ja kokeilla näitä asioita samalla, kun katot. Tai sitten, jos et kerkeä tai pysty siihen multitaskäämiseen tässä kohtaa, niin ei hätää. Tästä saatte myöskin kaikki tallenteen jälkikäteen. Eli voitte palata näihin asioihin, mitä mä tässä puhun. Samoin voitte sanoa kollegoille, jos huomaatte, että tämä voisi olla heille kiinnostavaa asiaa, niin voitte sanoa, että tilatkaa se tallenne vaan sieltä nettisivulta, niin hekin pääsee tämän katsomaan. Alright. Mutta menin väärälle välilehdelle, ei pitänyt mennä brändivälilehdelle, vaan users-välilehdelle. Eli nyt puhutaan käyttäjien hallinnasta. Käyttäjiä Seinätissä voi olla niin monta kuin sun lisenssille mahtuu. Joillakin voi olla yksi, mutta se on aika harvinaista. Useimmiten niitä on enemmän kuin yksi. Käyttäjiä kun haluat lisätä tiimiin, niin se tapahtuu täältä, että meet tänne users-välilehdelle ja klikkaat invite users-nappulaa. Tähän sä kirjoitat sun kollegoiden sähköpostiosoitteet ja sen jälkeen valitset, että millä käyttäjäoikeudella heidät kutsutaan tänne tiimiin. Sen jälkeen, kun se on päätetty, tuosta vaan painetaan invitea ja sen jälkeen sun kollegoille lähtee kutsu liittyä tähän kyseiseen Seinät-tiimiin. Nyt sitten niistä käyttäjätasoista. Eli meillä on täällä, kun painaa kolmea pientä pistettä, erilaisia käyttäjätasoja. Nämä ensimmäiset kolme, mitkä tässä on, niin nämä on hallinnollisia tasoja. Eli nämä on nyt niitä, mitkä ei liity mitenkään siihen, että kuinka paljon esityksiä tai esimerkiksi vaikka brändiasetuksia tai kuvapankkia, mitä ikinä pystyy muokkaamaan, vaan nämä liittyy täysin siihen, että miten paljon pystyy hallita tätä tiimiä. Owner on näistä kaikista korkeimman tason, eli nämä menee ihan tässä tämmöisessä hierarkian järjestyksessä. Owner on se tiimin omistaja, eli käytännössä se henkilö, joka pystyy hallinnoilla koko tiimiä, pystyy lisätä käyttäjiä, poistamaan niitä, pystyy muokkaamaan esimerkiksi laskutustietoja, saa kaikki kuitit, eli tällainen hallinnollinen käyttäjä. Owner-oikeudella varustettu käyttäjä pystyy myöskin näkemään
kaikki esitykset. Eli Seiratissa jokainen käyttäjä voi tehdä esityksiä ja samalla myöskin piilottaa ne esitykset muilta, niin ownerit pystyy näkemään myöskin piilotetut esitykset. Eli heillä on tällainen spesiaalioikeus, mitä kellään muulla ei käytännössä ole. Sitten seuraavana meillä on admin. Tarkoitettu tällaiseen niin kuin hallinnolliseen, eli saattaa olla, että tämä ei ole se henkilö, joka esimerkiksi hallinnoi sitä lisenssiä, tai se henkilö, joka ostaa Seidatin, vaan tämä on semmoinen henkilö, jolla on hyvä olla mahdollisuus kutsua jengiä tuonne Seidat-tiimiin tai poistaa niitä, muokata heidän käyttäjätasoja, muokata esimerkiksi vaikka analytiikkatietoja, laskutustietojakin mahdollisesti, mutta ownerit ei kuitenkaan pääse sinne ihan ylätasolle, eli he ei pääse näkemään vaikka niitä piilotettuja esityksiä. Sitten on viimeisenä no admin rights, ja tämä on semmoinen, mikä yleisesti ottaen laitetaan kaikille muille käyttäjille. Eli kuten nähdään tästä mun esimerkkitiimistä, niin mä olen täällä omistajana, ja sen lisäksi täällä on Evert ja Heikki, jolla ei ole mitään owner- tai tämmöisiä hallintotason oikeuksia. Ideana on se, että koska he ovat ihan tämmöisiä NS-rivimyyjiä tai rivikäyttäjiä, niin he ei tarvitse sitä hallinto-oikeutta ollenkaan. Alright. Sitten mennään näihin alempiin. Eli nämä kaikki kolme, mitkä tästä, anteeksi kolme, mä en osannut edes laskea kuusi, mitkä tästä löytyy, niin nämä liittyy täysin siihen, että miten paljon kyseinen käyttäjä pystyy editoimaan esityksiä ja muokkaamaan sitä, miltä ne esitykset näyttää. Nämäkin on tässä täysin hierarkisessa järjestyksessä, eli brand managerilla on eniten oikeuksia ja viimeisenä no rightsilla kaikista vähiten oikeuksia. Brand managerit pystyy tehdä sisällölle Seidatissa käytännössä kaiken, eli he pystyy mennä tuonne brändiasetuksiin, muokkaamaan sieltä tekstityylejä, värejä, mitä ikinä. He pystyy myöskin muokkaamaan kuvapankkia, lisäämään kuvia, muokkaamaan smart-slideja, lisäämään smart-slideja ja tekemään kaikki, mitä kaikki muutkin käyttäjät pystyy esityksille tekemään, eli luomaan ja muokkaamaan ja näin eteenpäin. Brand managerit pystyy sen lisäksi myöskin hallinnoimaan tägejä. Tägeihin mennään vähän myöhemmin, tarkemmin, että mitä se oikeasti täällä tarkoittaa. Seuraavaksi meillä on Smart Slide Editor. Näiden erona on, eli Brand Manager ja Smart Slide Editorin erona on se, että Smart Slide Editorit pystyy myöskin luomaan esityksiä, tekemään niihin muutoksia, mitä ikinä. Sen lisäksi he pystyvät muokkaamaan Smart Slideja, mutta he eivät voi koskea brändiasetuksiin eikä tägeihin. Eli käytännössä he ei pääse siihen esitysten kokonaisilmeeseen vaikuttamaan, koska he ei pysty muokkaamaan niitä tekstityylejä eikä värejä. Mutta he pystyvät muokkaamaan smart slideja ja esityksiä myöskin normaalisti. Seuraava meillä on editor-oikeudella olevat henkilöt. Eli nämä on nyt tämmöisiä perusmuokkaajia. Nämä on yleensä joko myyjiä tai sitten vastaavia henkilöitä, joiden on hyvä päästä käsiksi esitysten sisältöön. Editorit voi luoda uusia esityksiä, lisätä kuvapankkiin kuvia, mutta he ei pysty koskemaan smart slideihin. He pystyvät ainoastaan ottamaan smart slideista tämän smart linkityksen pois, eli he pystyvät muokkaamaan smart slideista normislaidin, mutta he ei pysty ollenkaan luomaan niitä uusia, eikä myöskään muokkaamaan smart slideja. Sitten meillä on nämä kolme viimeistä. Nämä on sellaisia oikeus- tai käyttäjätasoja, että he ei pysty lähtökohtaisesti muokkaamaan esityksiä tai luomaan niitä. Nämä on tarkoitettu mahdollisesti joko myyjille tai sitten semmoisille henkilöille, joiden pitää päästä näkemään niitä esitysten sisältöjä, mutta ei koskemaan niihin. Share-käyttäjät voi esittää esityksiä, eli heillä saattaa olla siellä esimerkiksi kaikki esitykset valmiina tehtyinä. Siellä on kaikki tekstit, kuvat, kaikki mahdolliset valmiina. He liittyvät Seidat-tiimiin, etsivät sieltä sopivan esityksen ja alkaa esittämään. He pystyvät myöskin jakamaan näitä esityksiä eteenpäin linkillä. Sitten meillä on viewer, eli nämä on nyt semmoisia käyttäjiä, jotka pystyvät pelkästään näkemään nämä esitykset. Eli he kirjautuvat Seidat-tiimiin, siellä näkyy vaikka 100 esitystä, he näkevät nämä kaikki, mutta he eivät pysty koskea laisinkaan siihen sisältöön, eivätkä he pysty myöskään jakamaan näitä esityksiä eteenpäin tai esittämään niitä. Sitten vielä viimeinen, no rights. Tämä on semmoinen oikeus, mitä aika harvoin käytetään, mutta tietyissä tilanteissa se on tosi hyödyllinen. Eli no rights-käyttäjät on sellaisia, jotka kirjautuessaan Seidat-tiimiin ei defaulttina näe sieltä mitään. Eli kun he kirjautuu, niin heillä on tyhjä etusivu. Kaikki esitykset on heiltä piilotettu.
mutta heille voidaan antaa yksittäiseen esitykseen, vaikka esimerkiksi esittämis- tai tämmöinen jako-oikeus. Näitä käytetään esimerkiksi semmoisissa tilanteissa, että on vaikka jälleenmyyjiä, jotka myy esimerkiksi päämiehen tuotetta. Päämies ei halua, että siellä jälleenmyyjät näkee kaikki esitykset siellä tiimissä, mutta olisi hyvä, että he pystyisivät kuitenkin esittämään brändin näköisiä esityksiä Seidatilla. Ja silloin heidät lisätään no rights -käyttäjiksi ja annetaan tiettyihin esityksiin oikeus esittää niitä. Hyvä. Sitten siellä on tietenkin vielä ihan tämmöinen vihoviimeinen nappula, eli leave team, eli jos tuntuu siltä, että nyt riittää, niin sitten voi lähteä myöskin Seidat-tiimistä tosi helpolla. Jos sulla on useampi Seidat-tiimi, niin sä pystyt myöskin vaihtelemaan Seidat-tiimien välillä, kun sä klikkaat sitä tiimin nimeä täältä ylhäältä. Eli toi sininen tiimin nimi, mulla se on tällä hetkellä User Training, mutta siellä sulla se on todennäköisesti teidän firman nimi. Hyvä. Siinäpä oikeastaan kaikki niin kun yksittäisten käyttäjien hallinnasta ja tiimin hallinnasta. Noi muut hallinnolliset asiat löytyy täältä Team Settingsistä, eli täältä voi vaihtaa tiimin nimeä, lisätä analytiikan näitä träkkäyskoodeja, vaihtaa laskutustietoja ja lisätä tuolta tai katsoa tuon APIkin tai tehdä Zapier-integraatioita. Eli ne löytyy kaikki täältä Team Settings-puolelta ja Users-välilehdeltä kaikki käyttäjät ja niiden oikeudet. Hyvä. Sitten päästään seuraavaan aiheeseen, eli sisällönhallintaan. Saa muuten kysyä kysymyksiä myöskin tässä välillä ja kesken mun puheenkin, jos tulee niitä mieleen, eli mielellään niihin vastaile. Mutta sisällönhallinta, eli kun äsken puhuttiin tiimin hallinnasta, niin nyt puhutaan siitä, että miten niitä esityksiä hallitaan. Käydään läpi kolme tärkeää asiaa. Niistä ensimmäinen on brand management, eli brändin hallinta. Seidatissa jokaisessa tiimissä on omat brändiasetukset. Tämä tarkoittaa sitä, että kun sä vaikka esimerkiksi luot Seidat-tiimin, niin sä laitat sinne sun omat fontit, eli ne fontit, mitä teidän brändi käyttää. Vaikka esimerkiksi se voi olla jollain, vaikka Open Sans, toisella se on Arial ja kolmannella se on Comic Sans. Eli sinne laitetaan ne teidän fontit ja teidän brändin värit. Tämä mahdollistaa sen, että kaikki, ketkä tekee tuolla Seidatissa esityksiä, tekee ne tietyllä brändi-ilmeellä. Eli kukaan muu, paitsi brand manager oikeudella oleva henkilö, ei pysty muokkaamaan näitä brändiasetuksia. He eivät voi myöskään halutessaan käyttää vaikka Comic Sans-fonttia, jos ei sitä löydy tuolta brändiasetuksista. Seuraavana asiana smart slidet, eli sisältöä pystyy hallita myöskin smart slideilla. Seidatissa on kahden tyyppisiä slaideja, eli on tällaisia niin sanottuja normaaleja slaideja ja sitten on smart slaideja. Smart slidien idea on se, että yksittäinen smart slide voi olla vaikka 100 esityksessä, mutta sitä pystyy hallita vain tai voi helposti hallita yhdestä paikasta. Eli käytännössä, jos mulla nyt on vaikka tässä tämmöinen general cover, mikä on joka ikisessä esityksessä melkeinpä käytössä, eli siinä on toiminen slogan, ja se on tämmöinen etusivu, mikä on sovittu, että tätä käytetään. Nyt, jos tämä on smart slide, ja mä haluan vaikka, että meidän esimerkiksi toi slogan vaihdetaan johonkin toiseen, niin nyt riittää, että mä kerran yhdessä esityksessä muokkaan tätä smart slidea, ja se muutos näkyy joka ikisessä esityksessä, missä sitä on käytetty. Eli esimerkiksi tässä ja tässä molemmissa esityksissä tapahtuisi se muutos saman tien. Hyvä. Smart slidea pystyy hallinnoimaan Smart Slide-välilehdeltä, eli samoin kuin brändiä, niin näitä kaikkia pystyy yhdestä paikasta hallinnoimaan, mutta Smart Slidea pystyy myöskin muokkaamaan silloin, kun on siellä normaalissa esitystilassa. Jos ei sulla riitä oikeudet, eli jos sä oot vaikka editor-käyttäjä, etkä Smart Slide-editor-käyttäjä, niin sulla ei ole mahdollisuutta muuta kuin konvertoida Smart Slide normaaliksi slideiksi, ja jos sä oot Smart Slide-käyttäjä, niin se herjaa joka ikinen kerta, että hei, sulla on nyt käytössä tämä slaidi 10 eri esityksessä. Tämä on smart slide. Oot sä varma, että sä haluat tätä ruveta muokkaamaan, koska muutokset näkyy joka paikassa. Eli joskus sattuu vahinkoa, joskus sitä muutosta sitten tekee sinne, missä sitä ei pitäisi tehdä. Mutta ei hätää, mitä useimmiten sillä välytään sillä, että se aina herjaa. Ja nuo smart slideit on myöskin merkitty semmoisella valkoisella kolmiolla. Hyvä.
Seuraavana vielä kolmantena kuvapankki. Eli sisältöä pystyy hallita kuvapankin kautta. Eli sä pystyt itse päättämään, mitä kuvia teidän Seidat-tiimissä löytyy kaikkien käytettäväksi. Editor-oikeudella olevat käyttäjät pystyvät myöskin lisäämään noita kuvia. Eli jos esimerkiksi myyjille annetaan editor-oikeus, niin he pystyvät myöskin mennä tuonne kuvapankkiin lisäämään sinne omia kuvia, mutta kaikki henkilöt, jotka siellä Seidat-tiimissä on, näkee ne samat kansiot ja näkee ne samat kuvat. Eli sitä pystyy myöskin silti hallinnoida, jos sä oot esimerkiksi teillä vaikka brändistä vastaava henkilö, ja sä et halua, että siellä käytetään jotain Googlesta otettuja kuvakaappauksia tai jotain aivan random kuvia, niin sä pystyt aina tuolta kuvapankista tarkistamaan, että minkälaista tavaraa täältä löytyy, ja sä pystyt myöskin kuvan tiedoista näkemään, että kuka sen sinne on ladannut. Eli pystyy olla brändipoliisina niin paljon kuin haluaa. Hyvä. Sitten mä näytän ihan täältä alustalta, että miten tämä toimii. Aloitetaan brändiasetuksista. Löytyy tuosta timantin kuvasta, kun painaa, ja täältä nyt löytyy sun Seidat-tiimin brändiasetukset. Ihan ekana tässä näkyy värit, eli teidän brändin värit. Sä pystyt käyttämään, ja kaikki muutkin käyttäjät pystyy käyttämään mitä tahansa muita värejä, koska vaan, esimerkiksi silloin, kun he lisää elementtejä, mutta nämä on nyt semmoisia värejä, mitkä ensimmäisenä tulee sulle valittaviksi. Mä näytän täältä esimerkin. Sulla nyt meillä vaikka tähän esitykseen. Pikku hetki vain. Niin, menen sinne. Hyvä. Ja niin luon tuohon nyt vaikka uuden slaidin ja muokkaan sitä ja lisään tänne esimerkiksi tuommoisen laatikon. Nyt tässä on laatikko, mustan värinen. Ja nyt kun mä menen täältä valitsemaan väriä, niin huomaatte, että tässä on ihan ekana tarjolla nämä meidän brändin värit. Mutta jos mä haluan, niin mä voin tuosta painaa tuota nuolta ja sen jälkeen vaihtaa sen käytännössä miksi väriksi tahansa. Eli kaikkien värien käyttö on mahdollista, mutta toi helpottaa meitä ihmisiä, kenellä ei välttämättä ole hirveästi sitä visuaalista silmää, valitsemaan ne just oikeat värit. Lisäksi, jos slaidille laittaa taustavärin, eli ei laita vaikka kuvaa taustalle, niin täällä myöskin näkyy tämä sama valikko aina, eli joku näistä väreistä tulee helpoiten valittua. Hyvä. Mennään takaisin brändivälilehdelle. Eli siinä oli noin brändivärit. Nyt te tiedätte, mistä ne käytännössä löytyy. Ja seuraavana meillä on slidein default taustaväri. Eli nyt kun mä luon täällä uusia slaideja, niin väri, eli taustaväri slaidille on aina tämä. Jos mä haluaisin, niin mä voisin laittaa myöskin, että joka ikinen slaidi, mitä tänne luodaan, niin lähtökohtaisesti ne on tämmöisiä vaaleanpunaisia. Sen pystyy koska vaan muuttamaan, eli toi on nyt vaan sitten se, mikä siellä lähtökohtaisesti on, mutta ei semmoinen, että sitten slaidin taustaväri on aina toi pinkki, jos se kerran tuonne valitaan. Yes. Sitten tekstityylit. Eli nyt tässä on listassa kaikki ne tekstityylit, mitä tässä kyseisessä Seidat-tiimissä voidaan käyttää. Jos ei nää niinku heti sano mitään, että miltä tämä nyt näyttää, niin alaspäin scrollaamalla näette esimerkit niistä, että miltä ne näyttää sitten käytännössä. Suosittelen, että silloin jos aloittaa Seidat-tiimin käytön, niin sieltä löytyy aina nämä meidän tällaiset niin kuin default-tekstityylit, eli tällaisia erivärisiä, erikokoisia tekstityylejä, niin suosittelen, että hyödyntää niitä. Eli jos täällä nyt on esimerkiksi vaikka 80-kokoinen otsikkoteksti, mikä on Fira Mono-fontilla, niin jos sitä on teidän fontti, eikä teidän värinen teksti, niin klikkaatte vaan tuota tekstin fonttilaatikkoa, ei varmaan ollut ihan suomen kieltä, mutta sinne päin, ja täältä valitsette sen fontin, mitä te itse käytätte. Jos ei kyseistä fonttia löydy täältä, niin laittakaa meille chatissa viestiä, niin me voidaan se sinne lisätä. Täältä löytyy lähtökohtaisesti suurin osa Googlen fonteista. Jos ei tästä listalta löydy sitä Google-fonttia, mitä haluat käyttää, niin me voidaan se lisätä sinne täysin maksutta. Mulla meni viimeksi ehkä 10-15 sekkaa lisätä yhteen tiimiin, eli se tapahtuu aika nopeasti. Jos teillä taas on käytössä jotain spesiaalifontteja, vaikka Adobe-fontteja tai erityisesti ostettuja fontteja, niin
laittakaa meidän chattiin viestiä, niin voidaan sitten katsoa, että miten me saadaan ne tuonne tiimiin. Mutta lähtökohtaisesti kaiken maailman fontit tuonne saa. Hyvä. Sitten täältä valitaan fontin paino. Nyt en lupaa, että tämä oli oikeanlainen termi. Siellä oli tullut kysymys päiviltä, kun on useampia brändejä saman tilin alla, joilla omat paletit, pystyykö värin nimeämään niin, että nimi näkyy väripaletin käyttäjälle ja eri brändien värit eivät mene sekaisin? Erinomainen kysymys. Valitettavasti tällä hetkellä ei ole mahdollista. Ja toi on tuossa tällä hetkellä vähän semmoinen, niin kuin ei ehkä käyttäjäystävällisin, että jos tänne vaikka nyt sanotaan, että nämä harmaat olisi yhden brändin ja sitten nämä violetit tai punertavat olisi toisen brändin, niin näitä ei myöskään pysty täällä siirtelemään. Eli ne näkyy aina tässä järjestyksessä ja kun lisätään uutta, ne tulee aina jonon perälle tuonne. Eli valitettavasti tällä hetkellä ei ainakaan onnistu. Mä oon tästä aikaisemmin, en ole ihan varma, että Päivät, oliko sun kanssa juteltu, mutta mahdollisesti, mutta niin kehitystiimille on vienyt eteenpäin ja pidän sut ajan tasalla, että miten niin kun mahdollista se on ja mikä on oletettavaa, koska se voisi olla sitten ominaisuutta. Olisi tosi hienoa, koska toi on ainakin meillä kriittinen tekijä. Anteeksi, sori Päivi, sano vaan uudestaan, mulla oli äänet pois. Sä ilmeisesti puhuit, mä näin, että siellä käy. Joo, kun sanoin vaan, että se on ainakin meillä kriittinen tekijä. Satuin vaan huomaan tuossa nopeasti, kun sä näytit ton paletin, että ai niin, ne nimet ei näyttäisi mitenkään. Kyllä, joo, ja sehän olisi varmasti, että jos saisi sen nimen tai sillä, että se olisi nopeasti tuossa, kun vie hiiren päälle, niin sekin jo helpottaisi, että vaikkei sitten saisi sitä ihan niin kuin täysin eroteltuna omiin ryhmiinsä, mutta ainakin se, että voisi vaikka brändin etukirjaimella vaikka ne jotenkin sinne nimetä, niin sekin varmasti helpottaisi. Hyvä. Jes, eli fontti valitaan tuosta, sen jälkeen fontin paino ja sitten fontin koko. Tässä koossa nyt kannattaa sit huomioida se, että seidetissä nämä ilmoitetaan pikseleinä, eli px kokona, ja jos verrataan PowerPointtiin, niin siellä ne ilmoitetaan pointteina, eli pt. Eli kun tuotte teidän PowerPointteja seidattiin, ja haluaisitte, että ne vaikka näyttäisi ihan identtisen samalta, mutta ne on seidatissa, niin kannattaa huomioida se, että lisätkää tänne vaikka ne kaikki tekstityylit, mitä siellä PowerPointissa on käytetty, mutta konvertoikaa tämä fontti koko pointeista pikseleihin. Eli jos sulla on PowerPointissa vaikka 40 kokoinen otsikkofontti, niin kirjoitte Googleen, että 40pt2px, niin saatte sieltä vastauksen, että kuinka paljon se on pikseleinä. Ja sitten kun te tuotte niitä esityksiä tänne seidattiin, niin ne näyttää käytännössä hyvin samalta. Yes. Sitten pystyy näitä muitakin asetuksia tässä vaihtelemaan, eli line spacing, ja mä voin ihan rehellisesti tässä kohtaa mainita, että en tiedä mikä se on suomeksi, ja spacing. Ja sitten fontin väri, tähän tulee taas kerran tämä värivalikko, eli tämä paletti, mikä tuonne aikaisemmin laitettiin, ja sitten pystyy valita, että jos haluatte, että tämä on aina niin kuin isoilla kirjaimilla, niin tuosta klikkaa, niin sitten se on aina isoilla kirjaimilla. Viimeisenä tulee sitten default ja enabled ja remove. Eli default-fontti tarkoittaa sitä, että tämä on se fontti, mikä aina ensimmäisenä tulee, vähän niin kuin toi slidein default-väri. Eli jos mä luon nyt uuden tekstin tuonne tiimiin, niin defaulttina mulla tulisi tässä tiimissä tämä, eli body 20 leipäteksti Open Sans-fontilla, mikä on mustan värin. Eli aina kun mä luon uuden tekstin, niin se ilmestyy tuolla fontilla ton kokoisena. Yes. Sitten tässä on tämä Enabled-kohta, ja tämä tarkoittaa sitä, että kun sulla on tuolla esityksiä seidotissa, ja niissä on käytetty näitä tiettyjä tekstityylejä, ja sanotaan, että teette vaikka brändiuudistuksen, ja nämä kaikki laitetaan uusiksi. Te voitte tehdä niin, että te laitatte tänne vaan nyt sitten, sanotaan, että meidän uusi brändi-ilmeen mukainen on vaikka Lobster-fontti. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että kaikki paikat, kaikki esitykset, missä oli käytetty tätä otsikko 80 fonttia latofontilla, on nytten tämän näköisiä. Eli ihan joka ikinen paikka, missä sitä oltiin käytetty, sitä tekstityyliä, näyttää nyt tältä. Se tapahtuu saman tien se muutos, ja se näkyy ihan jokaisessa esityksessä. Jos haluttaisiin kuitenkin, että ne vanhan brändin esitykset säilyisivät sen näköisenä, mitä ne on näyttänyt aikaisemminkin, mutta pystyttäisiin silti lisäämään tuonne uudet fontit ilman, että ne menee kaikki siellä sekaisin, niin sen vuoksi täällä on olemassa tämä Enabled-nappula. Eli jos mä nyt painaisin tästä Enabled off,
Se tarkoittaa sitä, että nyt kaikki esitykset, missä oli käytetty tuota tekstityyliä, pysyy täysin samannäköisinä. Mutta jos mä lähden luomaan uutta esitystä, niin mä en pysty enää valita tätä tekstityyliä täältä. Eli se löytyy ainoastaan täältä brändiasetuksista, mutta se ei löydy tekstilistasta silloin, kun editoi esitystä. Eli jos menen täältä nyt vaikka tähän samaan esitykseen, lähden muokkaamaan, lisään tuosta tekstiboksin, niin nyt tässä listassa, kuten huomaatte, niin täällä on ensimmäisenä valkoinen otsikkofontti, eikä se musta, minkä mä sieltä just otin pois käytöstä. Brändiasetuksia pystyy muokkaamaan myöskin heti samalla, eli jos sä tässä testailet vielä, että mikä toimii ja minkä kokoisia tekstityylejä on, niin jos oot brand manager, niin sä voit tänne scrollata alas, painaa edit brand settings ja tässä kohtaa muokata näitä. Eli ei tarvitse aina mennä tuonne brändivälilehdelle, toi löytyy myöskin tästä brand editorina, eli tuossa vasemmassa reunassa timantin kuva. Hyvä. Se brändiasetuksista ja seuraavana smart slideihin. Smart slidet löytyy täältä, eli tuolla on smart slide välilehti. Mä pistän vähän zoomia päälle, jotta tämä nyt ei vaan skaalautunut oikein tällä mun toisella näytöllä. No, täällä on meidän kaikki smart slidet. Eli käytännössä nyt nämä on niitä slideja, mitkä saattaa olla käytössä useammassa esityksessä samannäköisenä. Smart slideja pystyy tätä kautta hallittamaan, eli jos mä haluan vaikka nähdä, että mikä meidän smart slideista on kaikista uusin, niin mä valitsen täällä Date Created, ja nyt mä näen, että okei, mä juuri ennen tätä webinaaria olen tänään luonut tänne tällaisen smart slidein. Jos mä haluan taas nähdä, että mikä on kaikista käytetyin, niin mä klikkaan täältä, ränkkään nämä Most Used. Ja sitten, jos pitää päästä tarkistamaan, että missä esityksissä sitä tiettyä slaidia käytetään, niin voin tästä painaa slaidin päältä. Tässä lukee, että tätä on käytetty 18 esityksessä. Klikkaan siitä, niin nyt mä näen, että missä esityksissä sitä on käytetty. Eli pystyy myöskin helposti sit tarkistamaan sen, että jos vaikka vahingossa tekee muutoksen smart slidiin, mitä ei olisi pitänyt tehdä, niin täältä kun tsekkaa, että missä kaikissa esityksissä sitä on käytetty, niin sitten saa ainakin itse jonkinnäköisen tiedon siitä, että kuinka nopeasti mun pitää tehdä se muutos takaisin, ennen kuin joku sen näkee. Yes. Smart slidea pystyy muokkaamaan suoraan täältä, eli tuosta vaan menee slidin päälle ja painaa tuota kynän kuvaa. Jos pitää muokata nimeä, niin kaksoisklikkaamalla onnistuu. Ja sen lisäksi smart slideihin voi laittaa myöskin tägejä. Eli erityisen niin kun hyödyllisiä noi tagit on siinä kohtaa, jos teillä on esimerkiksi eri tuoteryhmiä tai eri kielisiä slaideja. Ja meillä niin kun näkyy täällä, että tuossa on tägejä täällä ja tägejä tässä slaidin päällä. Nyt jos mä haluaisin hyödyntää näitä tägejä ja esimerkiksi löytää kaikki meidän englanninkieliset smart slaidit, niin riittäisi, että mä menisin ensiksi tänne. Katon tuosta, tuossa on toi englanninkielinen tagi. Jos ei se löytyisi tuosta, niin mä löytäisin sen täältä tagivalikosta. Näitä pystyy myöskin kiinnittelemään tuohon etusivulle. Eli jos mä haluaisin vaikka mun oman nimen tuosta ja mun omalla nimellä varustetut smart slaidit löytää, niin nyt se olisi kiinnitetty tuohon. Mutta englanninkielistä kun haluan löytää, niin mä painan tuosta English. Ja nyt täällä näkyy kaikki englanninkieliset smart slaidit. Sitten jos mä painan Finnish, niin nyt meillä ei näy enää kuin yksi slaidi, koska täällä ei ole suomenkielistä sisältöä. Hyvä. Sitten yksi hyödyllinen asia, mikä smart slideista kannattaa tietää, on se, että näitä pystyy yhdistämään toisiinsa. Eli jos on esimerkiksi käytössä vaikka nyt sanotaan, että teillä muuttuu teidän brändi. Ja sitten haluatte, että kaikki ne vanhat slaidit, smart slaidit vaihtuisi uusiin, niin teidän ei tarvitse erikseen mennä muokkaamaan kello 12 yöllä niitä slaideja, jotta kukaan ei näe sitä sun editointivaihetta, vaan voit tehdä ensiksi uudella ilmeellä sen saman smart slidein, ja sitten kun se on valmis, niin sen jälkeen sä voit yhdistää ne siihen vanhaan, ja silloin se muutos tapahtuu hallitusti. Eli otetaanpas nyt tästä vaikka esimerkkinä tämä kyseinen slaidi. Mä teen tästä duplikaatin, ja nyt se löytyy täältä järjen mukaan aakkosjärjestyksessä. No tässä on toinen duplikaatti, mä voin hyödyntää tätäkin. Eli nyt jos mulla on tässä kaksi slaidia, nämä on duplikaatteja, tai sitten sanotaan, että tämä
vasemmanpuolimmainen slaidi on vanhalla ilmeellä, oikeanpuolimmainen on uudella ilmeellä, ja mä haluan nyt yhdistää nämä. Niin nyt voin painaa tuosta checkmarkkia, ja samoin tuosta checkmarkkia, ja nyt alhaalla lukee vaihtoehto, eli on unlink and delete, replace all tai duplicate. Unlink and delete tekee sen, että se poistaa näistä slideista sen smart-linkityksen. Eli sen jälkeen nämä ei ole enää smart slideja, niitä ei löydy enää täältä smart slide bankista, mutta ne löytyy edelleen kaikista niistä esityksistä, missä ne aikaisemminkin oli. Ne löytyy sieltä pelkästään nyt vaan niin kuin normislaidina, eikä smart slideina. Ja sitten päästään tähän yhdistämiseen, eli replace all. Klikkaan siitä, ja nyt mulla tulee tässä vaihtoehtoina tänne, että kumman näistä esityksistä, anteeksi, slideista mä haluan jättää. Eli nyt mä näen tässä, että no näähän oli identtisiä, joten ei mitään merkitystä, kumman mä jätän. Ja sitten mä painan tuosta replace all, niin nyt kaikki esitykset, missä oli käytetty jompaa kumpaa näistä slideista, näyttää nyt siltä slaidilta, minkä mä tuossa äsken päätin näyttää. Tämä on hyödyllinen silloin, kun on duplikaatteja tai silloin, jos haluaa tehdä hallitun brändin muutoksen ja samaan aikaan käydä täältä merkeilemässä ne kaikki slaidit, mitkä on vanhalla ilmeellä ja sitten uudella ilmeellä. Hyvä. Seuraavaksi kuvapankkiin, eli images, nappulaa painetaan tosta ja nyt olemme kuvapankissa. Kuvapankissa meillä on kansiorakenne, eli etusivulla tuossa dashboardilla käytetään täkejä, samoin Smart Slide-välilehdellä käytetään täkejä, mutta täällä käytetään kansioita. Kansiorakenne varmaan kaikille ihan selkeä, eli kannattaa hyvin järjestellä ja nimetä sen mukaan, että ne on helppo löytää. Meiltä nyt löytyy täällä esimerkiksi erilaisia tämmöisiä ikoneita, ja sitten löytyy tällaisia grafiikkoja, eli vaikka nuolia ja tämän tyyppisiä taustakuvia, henkilöstökuvia, karttoja ja vastaavia. Kuvia pystyy lisäämään painamalla upload-nappulaa tosta. Ja sit, jos sulla on valmiina tietokoneella ne kuvat, niin sä voit ne drag and dropata suoraan tähän näkymään. Tai jos haluat nopean screenshotin lisätä, niin sekin onnistuu. Eli nyt mä itse täältä otan screenshotin vaikka tosta. Noin, otin tästä samasta näkymästä siis. Ja nyt te ette sitä näe, mutta mä painan nyt mun näppäimistöstä Command V:tä, eli leikepöydältä liitän sen. Ja huomataan, niin se tuli suoraan tähän. Eli ei tarvitse erikseen tallentaa sitä leikepöydältä tietokoneelle ja sen jälkeen vielä lisätä tänne, vaan sen voi suoraan tuohon näkymään kopipastettaa. Tässä on pieniä muokkausmahdollisuuksia tässä kohtaa, eli voi esimerkiksi rajata, sitten pystyy käännellä ja tehdä ympyrän muotoiseksi. Eli nämä on ne editointivaihtoehdot, mitkä löytyy Sailetista suoraan, muuten joutuu sitten käyttämään jotain muuta ohjelmaa siihen. Muut paikat, mistä voi etsiä näitä ihan suoraan linkillä, tuohon noin laitat jonkun osoitteen ja haet, niin löytyy se kuva. Tai sitten voi yhdistää esimerkiksi vaikka sun firman Facebook-tilin, jos sä haluat sieltä vaikka napata niitä kuvia tai Instagramin. Tai sitten jos itse käytät kuvapankkina vaikka Google Drivea, niin senkin voi tuohon yhdistää ja sitten sun on tosi helppo sieltä suoraan napata näitä tänne Seinotin kuvapankkiin. Kuvien kanssa pystyy tehdä samanlaisia asioita kuin Smart Slideen kanssa. Eli täällä jos mennään nyt vaikka logokansioon, niin nähdään nämä kaikki logot, mitä täältä meidän tiimistä löytyy. Näistä saa myöskin tiedon, että onko näitä käytetty missään. Eli jos mä nyt otan täältä vaikka tämän logon ja painan tuolta Image Info, niin mä näen, että tätä on käytetty 19 slaidissa, mitä todennäköisemmin silloin tätä kuvaa tai tätä logoa ei kannata poistaa. Näkee myöskin koot, nimet, kuka sen on ladannut ja vastaavat. Jos haluaa, niin tänne pystyy myöskin kirjoittamaan noutteja, eli jos haluat vaikka kollegoille muistuttaa, että hei, tätä ei saa enää käyttää, tämä on meidän vanha, tämä on referenssi, mikä ei ole enää meidän referenssi, mitä ikinä, niin silloin se kannattaa kirjoittaa tänne, se ei näy kellekään muulle. Yes. Ja kuville pystyy tehdä sen saman, mitä Smart Slideillekin, eli jos sä poistat täältä jonkun noin, niin se poistuu kaikista paikoista, missä sitä logoa on käytetty, mutta jos haluat ennemminkin, että mihinkään ei jää tämmöistä tyhjää paikkaa, missä on joskus ollut logo, niin suosittelen, että hyödynnetään taas sitä yhdistämisominaisuutta. Eli niin kuin näkyy, niin täällä on meidän vanha logo ja sitten täällä on meidän uudempi logo.
Nyt jos me haluttaisiin, että meillä ei näkyisi tuota vanhaa logoa enää missään, niin me ei suinkaan mentäisi tänne ja painettaisiin, että delete, koska silloin kaikki slaidit, missä tuota vanhaa logoa on käytetty, olisi nyt semmoisia, että niissä on tyhjä paikka logolle. Sen sijaan mä valitsen nyt nämä molemmat, eli mä painan nyt mun näppäimistöstä kommandia, jos käytät PC:tä, niin silloin sä painat kontrollia, ja valitset nyt nämä kaksi kuvaa. Sen jälkeen painetaan täältä replace, ja valitaan taas kerran se kuva, mikä me halutaan, että jää jäljelle. Eli kyllä, me halutaan juurikin tämä meidän uudempi logo, ja sitten me painetaan tuosta replace all, ja kuten huomaatte, vanha logo katos ja vain tämä on jäljellä. Tarkoittaa nyt sitä, että kaikki slaidit, missä sitä vanhaa logoa on käytetty, on saman näköisiä kuin ennen, mutta niistä löytyy tämä Seinatin nykyinen logo. Tänään voi viedä tosi pitkälle. Eli sä voit myöskin esimerkiksi vaikka joka ikinen vuoden aika vaihtaa taustakuvat sillä tavalla, että etit täältä kuvapankista vaikka ensin talvimaiseman ja sitten etit kesämaiseman ja merkeät ne yhteen ja sitten joka kerta sulla vuoden aikaan sopivat taustakuvat sun esityksissä. En tiedä kuinka moni haluaa mennä näin pitkälle, mutta mahdollista se joka tapauksessa on. Hyvä. Sitten siirrytäänkin esitysten hallintaan, eli käytännössä nyt siihen, että miten esityksiä, kun niitä alkaa kuitenkin jossain kohtaa tuolla olemaan satoja tai jopa tuhansia tai jopa kymmeniä tuhansia tuolla yksittäisessä Seidat-tiimissä, että miten ne saadaan järjestykseen. Ekana käydään läpi tagit. Tagit on hyvin tärkeä ominaisuus Seidatissa. Nähtiin äsken, että miten niitä suunnilleen käytetään tuolla Smart Slide-välilehdellä. Sielläkin ne on tärkeitä, mutta erityisesti esitysten tagit on tärkeitä, jotta se Seidat-tiimi pysyy järjestyksessä. Meiltä löytyy meidän omasta Seidat-tiimistä, mistä mä nyt tälläkin hetkellä esitän, niin meiltä löytyy sieltä muun muassa meidän joka ikisen henkilön nimi. Eli siellä on olemassa Emma-täki, Paulus-täki, Heikki-täki, jne. Tarkoittaa sitä, että kun me täkätään meidän esitykset meidän omalla nimellä, niin me löydetään tosi helposti just ne esitykset, mitkä on meidän tekemiä tai tarkoitettu meille. Toiset täkit, mitkä meillä on, niin on kielivalinnat. Eli kun meillä käytetään vähintäänkin kahta kieltä joka päivä täällä meidän firmassa, ja meillä on siis myöskin tosi paljon materiaalia suomeksi ja englanniksi, niin meiltä löytyy sieltä suomi ja English tag. Jos mä teen suomenkielisen esityksen, mä tagään sen suomi, Emma, ja sit mä tiedän, että kun mä etin niitä esityksiä, niin mun on helppo sieltä valita joko suomi, English, mutta ainakin se Emma, silloin mä saan kaikki mun tietynkieliset esitykset. Sen lisäksi meillä löytyy käyttötarkoitus, eli täällä nyt näkyy esimerkkinä just näitä company presentation, memos, projects and so on. Meillä löytyy tuolta hyvin samantyyppiset, eli löytyy esimerkiksi tarjoukset, myynti, customer success, mikä on mun, mä oon ainut ihminen, joka sitä tagia käyttää, mutta se on melkein yhtä hyvä kuin Emma tagin käyttö, mutta sieltä löytyy erilaisia käyttötarkoituksia. Noi on semmoisia, mitä suositellaan, että kannattaa tehdä. Joka ikisessä firmassa se henkilö tai se nimitäkien käyttäminen ei välttämättä ole tärkeää. Eli jos ihmiset ei tee henkilökohtaisia esityksiä, niin silloin nimitäkit ei ole tärkeitä. Mutta kannattaa ainakin laittaa kielivalinnat, jos on niitä, jos useampia kieliä käytetään. Sen lisäksi myöskin käyttötarkoitus tai sit esimerkiksi vaikka tuoteryhmä. Tai jos saman Seidat-tiimin alla myytte useampaa esimerkiksi vaikka brändiä, olette jälleenmyyjä tai vastaavaa, niin teette niille brändeille oman tagin. Sitten ei ole helppo aina löytää niitä tiettyjä esityksiä, mitä te tarvitsette. Toinen tapa hallita esityksiä on muokata esityksen access leveliä. Mä just en keksi, mikä se olisi suomeksi, käyttäjätasoa. No, mennään tuolla access levelillä ja finglishillä nyt tällä kertaa, mutta yksittäisen esityksen käyttäjätasoa tai access leveliä pystyy muokkaamaan. Lähtökohtaisesti Seidatissa, kun kuka vaan luo esityksen, niin lähtökohtaisesti se on aina näkyvillä kaikille. Eli jos mä nyt klikkaan create presentation, niin koko mun Seidat-tiimi näkee sen esityksen. Mutta jos mä haluan, että esimerkiksi vaikka piilotan mun esitykset kaikilta muilta paitsi multa ja vaikka Paulukselta, niin mä voin tehdä niin. Tai jos mä haluan, että
mun kollegat voi nähdä mun esitykset, mutta ne ei pysty jakamaan niitä eteenpäin, tai ne ei pysty esittämään niitä, tai ne ei pysty muokkaamaan niitä, niin sekin onnistuu. Eli yksittäisen esityksen access-leveliä pystyy muokkaamaan niin paljon kuin tykkää, ja kuka sitä pystyy muokata? No sitä pystyy muokata se, joka on sen esityksen editori. Eli jos mä nyt luon tuonne uuden esityksen, niin kaikki mun Seidat-tiimiläiset on editoreita, jos heidän se normaali käyttäjätaso on vähintäänkin siellä editor-tasolla. Yes. Sitten näytän ihan tuolla tiimissä ensimmäisenä ne tagit. Eli täältä kun mennään etusivulle, niin tagit löytyy painamalla tätä pientä hintalapun kuvaa. Tuosta kun painaa, niin täältä löytyy todennäköisesti valmiina meidän default-tägejä tai sitten teidän oma itse tekemiä tägejä. Jotta sä pystyt muokkaamaan näitä tägejä, niin sun pitää olla Brand Manager. Eli Brand Managerilta löytyy täältä Edit Tags-nappula. Sitä kun painaa, niin avautuu kaikki tägit. Näitä voi tässä poistella, lisätä, nimetä uudestaan, niin tehdä mitä vaan näillä tägeillä. Sen lisäksi täällä on myöskin olemassa tämmöinen kohta kuin Team Tag Defaults. Ja tämä on erityisen tärkeä uusille Seidat-tiimeille. Eli jos just nyt aloitat Seidatin käytön, ja sä tiedät, että kohta sä lisäät 30 käyttäjää tänne tiimiin, ja tagit ei välttämättä kaikille niin tuttu käsite, että itse pelkäät, että ehkä ne ei tajua käyttää niitä. Niin suosittelen, että laita tänne Team Tag Defaultseihin semmoset tagit, mitkä on esimerkiksi tosi yleismaailmallisia, eli vaikka nyt ne kielivalinnat ja sitten vaikka myynti, markkinointi ja pari tuotteen nimeä. Eli mene tähän hintalapun kuvaan täältä ja sitten paina tuosta tätä pientä neulasimen kuvaa. Kun sitä painaa, niin se tarkoittaa sitä, että nyt että tämä on default-tagi, ja se taas tarkoittaa sitä, että aina kun tänne Seidat-tiimiin tulee uusi käyttäjä, niin hänellä on etusivulla kiinnitettynä nämä kaikki tagit. Se auttaa tajuamaan, että siellä ylipäätään on niitä tagejä, ja ylipäätään niin kuin käyttämään niitä enemmän. Olemassa oleville käyttäjille et pysty kiinnittää yhtäkään tagia etusivulle heidän puolestaan. He pystyvät tekemään sen pelkästään itse, mutta pystyt valita täältä tällaisen selected tags. Ja mitä se tarkoittaa? Se on se, että jos mä nyt valitsen tästä vaikka tämän sales tagin, se on nyt sinisenä muutoharmaana. Tarkoittaa sitä, että uusille käyttäjille harmaat tagit ja tuo sininen tagi on etusivulla. Vanhoille käyttäjille sales tagi on etusivulla valittuna silloin, kun he ensimmäisen kerran kirjautuu uudella laitteella tai kirjautuu ulos ja sisään Seidattiin. Eli käytännössä nyt, kun mä painan täältä close ja mä oon nyt vanha Seidatin käyttäjä, mä tuun uudestaan tähän tiimiin, mä kirjaudun ulos ja sisään ja se näyttäisi tältä. Eli tässä on nämä mun itse valitsemat pinnatut tagit, kiinnitetyt tagit, ja sitten sales tagi on valittuna. Eli nyt mulla näkyy pelkästään sales tagillä tägätyt esitykset. Mä voin ottaa sen pois, ja nyt mä näen kaikki muutkin tagit. Suosittelen opettamaan kaikkia käyttäjiä kiinnittämään tagit. Eli tuossa, kun painaa tätä hintalapun kuvaa, niin tulee ensiksi tämä tagilista tähän esille, ja jokaisen tagin vieressä on tämmöinen neulasimen kuva. Sitä painamalla sä voit kiinnittää sen tagin etusivulle, mikä tarkoittaa sitä, että se on aina sulla näkyvillä siinä. Tämä helpottaa joka päiväistä elämää todella paljon. Ja miten tagit sitten toimii, niin toimii erittäin hyvin verrattuna kansioihin. Tietyissä tapauksissa kansioissa on hyvät puolensa, mutta itse olen ainakin täysin tagien puolesta puhuja. Ja syy on se, että kun käytetään tagejä, niin filtteröinti on huomattavasti helpompaa ja yksikään esitys ei tavallaan huku mihinkään kansion syövereihin. Eli mä voin tästä nyt painaa vaikka Emma-tagia. Niin nyt mä näen kaikki esitykset, mitkä on täkätty mun nimellä. Täkääminen onnistuu ihan vaan tuosta, kun painaa, että luo esitys, ja tähän valitaan täksi. Nyt mä valitsen tähän nyt vaikka Emma ja Finish, niin nyt on täkätty Emmana ja Finishinä, ja luon uuden esityksen, niin se löytyy täältä. Olemassa oleviin esityksiin pystyy lisätä täkejä esityksen asetuksista, eli Edit Presentation, ja sen jälkeen tuosta Presentation Settings, ja tähän lisätään tagejä. Hyvä.
Mutta miten tämä filtteröinti siis toimii? Nyt mä oon painanut Emmaa. Mä näen täällä pelkästään mun esitykset. Näitä ei täällä hirveästi ole. Sitten mä haluaisin nähdä vaikka pelkästään mun esitykset, jotka on suomenkielisiä. Nyt näkyy enää 3 esitystä. Entäs sitten mun esitykset, jotka on englanninkielisiä? Mä näen näin monta esitystä. Siis jos mä haluaisin vaikka mun esitykset, jotka on englanninkielellä ja tarjouksia, niin nyt mä näen enää 2 esitystä. Nyt mä haluaisin sitten taas nähdä kaikki englanninkieliset tarjousesitykset, ihan sama kuka ne on tehnyt. Näin 4 esitystä. Eli näin tämä toimii niin kuin parhaassa tapauksessa. Jos esityksiä on tajuttu tägäillä aktiivisesti, niin silloin tämä toimii erittäin hyvin. Hyvä. Se tägeistä. Tiedän, että ehkä vähän puuduttava aihe, mutta tärkeä se on joka tapauksessa. Sitten vielä näytän noin access-levelit ennen kuin meen analytiikkaan. Eli tosiaan yksittäisen esityksen access-leveliä pystyy muokkaamaan heti silloin, kun luo uuden esityksen. Eli jos mä nyt loisin tästä uuden esityksen, niin mulla on tässä olemassa tämmöinen presentation access-nappula. Tosta kun painan change, niin mä näen, että okei, tässä on maximum team access editing. Tämä tarkoittaa sitä, tämä maximum team access, että kaikki käyttäjät, kellä on esimerkiksi editointioikeus, pystyvät editoimaan tätä esitystä. Kaikki, kellä on sharer-oikeus, he pystyvät jakamaan tätä esitystä. Jos heillä ei lähtökohtaisesti ole siis editointioikeutta, niin he eivät nyt pysty yhtäkkiä editoimaan tätä esitystä, vaan se oma käyttäjän käyttö niin kuin taso vaikuttaa siihen, tai se menee tämän edelle ikään kuin. Eli jos olet sharer, niin vaikka tässä lukisi tämä Max Team Access, niin sä et voi silti mennä tätä editoimaan. Mutta jos mä nyt haluaisinkin, että mä tekisin tätä vaikka piilossa esimerkiksi kollegoilta tätä esitystä, niin mä voin painaa tuosta noita 3 pistettä ja valita näistä No Access. Tämä tarkoittaa sitä, että nyt tämä esitys on piilotettu kaikilta mun Seidat-tiimiläisiltä. Jos mä haluaisin tehdä tätä esitystä yhdessä mun kollegan kanssa, niin mä voisin lisätä tähän esitykseen toisenkin käyttäjän. Eli add user, ja otetaan tuosta vaikka Heikki, ja nyt minä ja Heikki ollaan tämän esityksen editoreita. Me pystytään muokata tätä, mutta kukaan muu ei pysty edes näkemään tätä. Jos mä taas haluaisin, että Heikki ei pystyisi muokata tätä esitystä, mutta hän pystyisi vaikka jakamaan sitä eteenpäin tai pelkästään näkemään sen, niin mä voin tuosta valita hänelle uuden oikeuden, Update Permissions ja Create Presentation. Nyt tämä on piilotettu esitys kaikilta muilta, paitsi multa ja Heikiltä. Jos tämän haluaa jälkikäteen muokata, niin se onnistuu myöskin ihan vaan klikkaamalla tuosta 2 sinisen tai harmaan heppulin kuvaa, ja sieltä taas uusi access. Hyvä. Sitten päästään viimeiseen osa-alueeseen tässä koulutuksessa, eli analytiikkaan. Seidattiin saa yhdistettyä monipuolista analytiikkaa, mutta meiltä löytyy myöskin sieltä Seidatista itsestään analytiikkaa. Ihan ensimmäisenä käyn läpi tämmöisessä kokonaiskuvassa, että mikä kaikki on mahdollista. Seidatilla pystyy sä pystyt analysoimaan esimerkiksi sun esityksiä ja kaikkia materiaaleja, mitä vaikka lähetät eteenpäin tai itse esität. Sen lisäksi sä pystyt myöskin automaattisesti luomaan materiaaleja. Eli jos haluaisit vaikka, sanotaan CRM:n yhdistää Seidattiin niin, että sieltä kun painat yhtä nappulaa, niin se automaattisesti vaikka kopioi sun tarjouspohjan ja lisää sinne tietyt tiedot sieltä CRM:stä ja luo vaikka siitä linkinkin vielä sen jälkeen ja lähettää sen linkin vielä eteenpäinkin, niin se onnistuu. Eli niin meiltä löytyy avoin API-rajapinta ja sen lisäksi Seidattia pystyy käyttämään Zapierin kautta. Eli sitä kautta on myös tosi helppo tehdä itse noita automaatioita ja integraatioita, vaikka ei osaamista löytyisikään ihan hirveästi. Sen lisäksi pystytään näitä erilaisia analytiikan träkkäyskoodeja niin sanotusti yhdistää Seidattiin helposti. Ja se, mitä tässä analytiikassa kannattaa huomioida, on se, että mitä sä haluat tietää. Haluatko sä tietää, miten sun myyjät käyttää niitä esityksiä? Haluatko sä tietää, miten ulkopuoliset ihmiset katsoo niitä esityksiä? Mikä slaidi kiinnostaa kaikista eniten? Tai esimerkiksi, jos oot tehnyt Seidatilla vaikka jonkun käyttöoppaan tai vastaavan, niin jos haluat tehdä sen, että millä slaidilla ne oikein viipyy ne ihmiset, mikä on kaikista vaikeinta ymmärtää tai mikä ihmisiä kiinnostaa eniten, niin tämä on semmoinen niin kuin lähtökohtainen taso tai ensimmäinen asia, mitä kannattaa miettiä. Mitä sä haluat sitä analytiikasta saada irti? Ja sen jälkeen voidaan katsoa sitten, että millä se kannattaa hoitaa. Eli
Myyjiä kiinnostaa lähtökohtaisesti aina se, että kuka mun esityksen avaa. Ja tämä tieto löytyy jo Seiratista, eli se löytyy sieltä suoraan niin joka ikisen linkin perässä lukee linkin avaustieto, ja siitä saa nykyään myöskin sähköposti-ilmoituksen. Eli kun myyjä luo sinne uuden esityksen tai uuden linkin, niin täällä näkyy toi viewed once, tarkoittaa sitä, että asiakas on kerran tai joku on kerran avannut tämän kyseisen linkin. Ja nyt, jos he haluavat, niin he pystyvät ottamaan sieltä myöskin ilmoituksen siitä. Eli painavat sitä pientä kellon kuvaa linkin perästä ja valitsevat, että haluavat siitä ilmoitukset sähköpostiin, mikä tarkoittaa sitä, että nyt joka kerta, kun joku avaa sen linkin, niin saat sähköpostiin saman tien ilmoituksen tai esimerkiksi kerran päivässä, jos haluat sen näin. Tämä on usein se, mikä esimerkiksi niin kuin myyjille riittää. Eli kaikkia ei kiinnosta välttämättä päästä sit sinne niin kuin syvälle tasolle, että millä slaidilla viivytään kaikista eniten ja näin. Mutta jos se kiinnostaa, niin suosittelen yhdistämään ainakin Google Analyticsin seidattiin. Eli Google Analyticsin saa tällä hetkellä suoraan. Tulevaisuudessa se tulee tehdä kaikkien Google Tag Managerin kautta, koska Google itse on muokannut niitä heidän, mitenköhän se nyt sanoisi järkevästi, niitä koodeja, millä sitä seurataan. Täytyy myöntää, että en osaa nyt käyttää oikeita termejä, mutta ehkä te ymmärrätte, mistä mä tällä hetkellä puhun. Mutta seurattaja pystyy... Google Analytics on semmoinen perusjuttu, millä seurataan. Eli sieltä pystyy näkemään samalla tavalla kuin verkkosivulta, että kuka niitä esityksiä, tai mitä slaideja katsotaan kaikista eniten, millä sivulla vietetään eniten aikaa, ja näin eteenpäin. Se näyttää suoraan Analyticsissa tältä. Eli tuosta pystyy mennä Behavior, Site Content, All Pages, ja tuolta vielä Page Title, ja täältä kun etsii, niin silloin näkee, että miten kyseinen esitys toimii. Kuinka monta kertaa sitä on availtu, kuinka kauan siellä on vietetty aikaa ja näin eteenpäin. Jos et nyt just muista, että mistä tämä löytyy, niin ei hätää. Kirjoitat meidän supporttiin, että Google Analyticsin, niin sä näet tämän saman screenshotin ja vielä ohjeet perään, että mistä tämä löytyy. Mutta ihan ensimmäisenä Google Analytics pitää yhdistää seidattiin ja se onnistui sieltä Teams Settingsistä. Yes. Sen lisäksi, jos Google Analytics alkaa olemaan semmoinen, että se on nähty ja haluat esimerkiksi käyttää vaikka HubSpottia tai Leadfeederia tai vastaavaa, mihinkä ikinä haluatkaan sitä analytiikkaa saada, niin näiden yhdistäminen onnistuu Google Tag Managerin kautta. Eli esimerkiksi Leadfeederillä, HubSpotilla molemmilla on tracking-koodi, mikä käytännössä asetetaan sinne Google Tag Managerin, ja Tag Managerin se container ID laitetaan seinättiin, mikä tarkoittaa sitä, että sen jälkeen se data liikkuu myöskin esityksistä sinne Leadfeederiin tai HubSpottiin. Leadfeederissä se muun muassa voi näyttää tältä. Eli sulla on siellä laitettu se trackkauskoodi, tarkoittaa sitä, että nyt sun esityksiä trackataan Leadfeederiin, ja sitten täällä näet, että tästä salaisesta yrityksestä ollaan käyty katsomassa näitä slaideja. Ja kuten huomaatte, niin tässä näkyy seidat proposal for salainen yritys, ja sitten se slaidin nimi. Eli kun luotte slaideja, oli kyseessä sitten vaikka smart slide tai normislaidi, niin nimeäminen on järkevää ja kannattavaa. Pelkästään sen takia, että niitä slaideja on itse helpompi löytää sieltä slaidipankista, niin sen takia ne kannattaa nimetä, mutta myöskin sen takia, että jos lisätte jotain tämmöisiä analytiikkaa sinne teidän seidattiimiin, niin sitä on paljon helpompi lukea. Sama tapahtuu myöskin tuolla Google Analyticsin puolella, eli täältä jos katsotaan nyt näitä esityksiä, niin nyt näkyy, että tässä on esitysten nimiä, tai taitaa olla tosi pienellä tämä teksti, en tiedä näettekö lukea, mutta tässä nyt lukee seidat, Heikki myyntiesitys, alihankintamessut, eli tiedetään se esityksen nimi, ja jos me klikataan sitä, niin sitten me nähdään vielä ne slaidien nimet. Jos ei niitä ole nimetty, niin se on aika vaikea tietää, että mikähän se untitled slide nyt mahtaa olla, missä kaikki ihmiset tykkää viipyä. Hyvä. Sitten, jos siirrytään näistä niin kuin analytiikasta enemmänkin sit siihen, että miten muuten pystyy seidattia yhdistää erilaisiin myynnin ja markkinoinnin ekosysteemeihin, niin yksi, minkä suosittelen tekemään, tai mikä on ainakin itsellä semmoinen, että aika usein asiakkaat on tästä innostuneita, ja se on retargetingin tekeminen. Eli jos haluatte mainostaa niille henkilöille, jotka avaa teidän seidat esityksiä. Eli jos lähetätte vaikka asiakkaalle esimerkiksi tarjouksen seidat linkillä ja haluaisitte sen jälkeen muistutella itsestänne, niin se pystyy tehdä Google Tag Managerin avulla.
Eli lisätään se Google Adsin pikseli seidattiin, mikä tekee sen, että se seuraa sit näitä ihmisiä, jotka avaa niitä linkkejä, ja sen jälkeen pystytään mainostamaan. Eli tämä on mielenkiintoinen asia, mitä kannattaa harkita, että haluaako sen tehdä. Jos tässä kohtaa tuntuu siltä, että ei ole ihan varma, että riittääkö niin kun oma tietotaito siihen, että miten tämä toimii, niin suosittelen laittaa meille esimerkiksi vaikka chatissa viestiä, niin mä mielelläni autan teitä kaikkia kyllä sitten tekemään nämä niin kun yksityiskohtaisesti ja etsimään sen Google Tag Managerin koodin ja sun muut vastaavat. Eli mielellään siinä jeesaan. Hyvä. Sitten ihan viimeisenä vielä meidän e-sign, eli meillähän on Seidatissa olemassa myöskin allekirjoitusmahdollisuus. Tämä on maksullinen lisäpalvelu, eli kaikilla se ei välttämättä ole käytössä, mutta jos se on käytössä, niin sä pystyt myöskin träkkäämään sun tarjouksia tosi pitkälle. Eli jos mä nyt lähettäisin vaikka tässä tarjouksen Seidatilla, mikä allekirjoitettaisiin tuolla meidän e-signilla, niin mä saisin jatkuvasti tietää sen, että kuka sen on allekirjoittanut ja kuka ylipäätään on avannut sen tarjouksen. Eli sinne pystyy laittaa eri sähköposteja, eli sanotaan, että mä pyytäisin nyt vaikka sanotaan Paulukselta ja Heikiltä allekirjoituksen. Mä laitan sinne Heikin ja Pauluksen sähköpostit, eli heille tulee sähköposti, Emma Ojapuska pyytää sinulta allekirjoitusta tähän tarjoukseen, ja sen jälkeen mä voisin itse täältä mennä katsomaan, että okei, mä olen pyytänyt sitä allekirjoitusta. Se on lähettänyt sen sähköpostin Paulukselle ja Heikille. Tässä nyt näkyy Suvi Heinikoski, mutta kuvitellaan, että se olisi Paulus ja Heikki. Ja sitten mä näen täältä, että okei, nyt se on katsottu. Sitten viimeisenä siellä lukee, että se on allekirjoitettu. Mutta jos se nyt jäisi tähän, että signature request viewed, niin sehän tarkoittaisi sitä, että siellä varmaan oli ehkä jotain kysymysmerkkejä, kun ei oltu sitten valmiina vielä ihan allekirjoittamaan sitä sopparia. Elikkä pääsee myöskin yksityiskohtaisesti tarkastelemaan sitä, että missä kohtaa meni vihkoon tai mikä siellä asiakasta mahdollisesti mietityttää. Hyvä. Siinäpä oikeastaan tältä erää kaikki. Tallenne tulee teille tästä webinaarista parin päivän sisässä uskoisin, jollei nyt tapahdu jotain kauheuksia sille tallenteelle. Mutta viimeiset minuutit voidaan jättää sille, että kysykää kysymyksiä, ja jos ette osaa nyt saman tien keksiä, että mitähän mä haluaisin kysyä, niin support.seidat.comista löytyy vastaus myöskin aika lailla kaikkeen. Eli sinne vaan menee ja kertoo ongelmaansa, niin vastaus pitäisi löytyä artikkelin muodossa, ja jos se ei löydy, niin meidän chatti toimii tosi nopeasti, koska allekirjoittaneen vastausaika on tällä hetkellä 7 sekuntia, niin sieltäkin kannattaa kysyä, niin saatte vastauksen tosi nopeasti. Hyvä. Mun puolesta ei muuta kuin mä jään tähän linjoille vielä venailemaan kysymyksiä, jos niitä tulee, ja ei muuta kuin oikein hyvää lounastaukoa kaikille. Mä oletan, että olette kaikki menossa nyt tähän aikaan lounaalle, niin kuin myöskin minä. Kiitokset!